fight! Sage. Sangel. Quando va a cippare tu. Tota 2 kertaa, mitä 60 damaa saan pumaa 2 kertaa, sitten kestää 50 damaa. Nice, mä en määrä tota jytkeä. Damakea. Tai näin saa olla damakea. The angel's dead! Yeah.
ampua sen saman kulmasta. Se hyppäs niin, et mä asuin vaan sen jalkoihin. Kuoli yhdestä räjähdyksestä. Mä oon tuolla keskellä. Mä olin vielä koksaa kerran. Vittu.